Eikä se nyt niinkin vaan. Vittu, kuka sieltä tuli taas? Vittu. No niin, sieltä tuli kaikki sitten. Noniin. Niin teki. Vittu! Mä en nähny yhtään mitään, kun armoton savupilvi vaan tuossa. Niin. Ei, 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 miksi te saa noin heikot jarrut? Ha? Yritin pappala lähteä tosta mukaan. Vaatatatatatat! Ei saatana. Ei vittu, mut on kyllä. Moro. Jos saakka vaan auta. Tommi ei tänne kiinni. Vähän tasaa, vittu, sä ottaa pariita Villellekin. No mitä? Tuu kaikki. Jaa. No näin. Retard. Me on tulossa auttaa sinne, niin jätkä vaan lähti justi. Eiku. Mitä? Mun pitäis mennä takaisin sille Se ei enää pitkä. Mitä vittu tämä jarru tää helvetillekin? Käsijarru. Se on vissiin se pakollinen. Ei vitun rengas, aivan paskan. Jaa vittu, taliohjaa saatana. Uskee niin vitusti. Jaa, täällä on joku. Yes! Yes! Täydellinen! Rutulla se mutkautera. Tää on niinku yläraaja ykkönen, eli siis suomessa käsi. Käsi! Onko no niitä latinankielisiä nimiä, on yläraaja yksi. Me pelaa jotakin laivaupautusta sillä, että siinä on kaksi niinkö potilasta eri puolta sermiä. Yläraaja yksi, osuva. Turponappi olet hyödytön, jos ei vaan mitään. Fuck you! Mikä turponappi sulla oikein on? Se on siellä asetuksessa, Krivis. Aja. Ei vittu, tää menee vaan suoraksi, no. Mennään sitten tästä. No vissi tää kaipelti tai tää jotenkin auki, kun jarruttaa, niin niinku nousee tosta. Tosta niinku... Se on kato tuo ilmanvastusjarruja. Ne. Jarru pari. Muilla on käyvä takaasiipi, niin sulla on aukeava etu. No onko tällä sä autossa mimmoset jarrut? Mulla tuntuu, että mä jarrutan yhtä. No mä oon vitu hätäiset jarrut. Joo, no sitten musta tuntuu, että mulla ei ole kyllä jarru nappia. Ei se mennyt. 298. 298 joo. Mulla oli 299. Sulla on jostain konepelkkää sinne. Piru jättää noita piru halkoja tuohon mutkaan. En tiedä minkin puuhin puuhin. Niin käyvän rikkoon. Oi vitu! Ei kulje samalla tavalla. Passaattaako niin tiheään siihen valon päälle. Vittu! Oh, sori! Työ nyt minut tänne saatanan kontiin. Tiedä vaan sen pois. Lähemmin sä tuon porsifittakin takaas. Jaa. Ajaa seinään! Ha? Jaa. Suddenly I want Nissan appears. Porsche feedback jo toimi. Porsche on feedback 131G. Mä kävin tuota taas sama homma, mikä kävi silloin, kun viimeksi lehtiin sitä tuun Le Mans. Auto oli yhtäkkiä sinä. Tuun pitkällä suoraan 400 pautta. Niin joo. Muuta jää 400. Sataa 50 vaan sinä kerrattelee, niin... Prusilla pitkällä suoraan, keskellä pitkällä suoraan. Meikin vielä ensin törmätä se... Mitähän... Just tiesä kärikkäin. Iltalle ei hienoja vinkkejä. Jos jalat haisevat hieltä pyyhin, ne vodkasautit tulla pesuratilla. En näkään kannata pessä. Oho. Alkoholi väärin käyttö. No sitä juurikin. Jopa lääkäri on samaa mieltä. Ja paljonkohan maksaa votkakelu kohtu kallista, niin tuota, alat sillä sitten jalkoja pesseen. Niinpä sitä jollain sitten juossa vielä. Mm. Erkki kirjoittaa itseään monta litraa pirtoa jalkojen pesemiseen. Jotenkin on vaan ajanut läpi sit. Perus... Kaikki mitään. Ai jaa! Nyt on parasta! Ei vittu, mitä minä katsoin! Minä katsoin, että se kääntyy tuonne. Onpas kohta vaihetta. Kuulta varmaan. No niin. Miks ne katoaa tuonne horisontti? Tää vittu on jotain. Jatko varppas vaan siihen viereen sitten.
Eerki vähän pomppi tuossa äsken. Petsku vittu vaan oikasta! Vittu! Vittu se päästi se hyviltä nurmikolta vaan jaamaan. Sillä pystyi kiertämään ne hiekkasikin sitä. Ensin tulee karppi hirveellä vauhdilla mallinen yli, saman tien joku menee toiseen suuntaan. No seiniä pitkin se on todettu hyväksi vaihtoehoksi. Vittu! Mikä tuuri! Just siihen. Kuka siellä? What the hell is that? Menee nyt vittuun sieltä nurmikolta, saa. Tää minut pisti viimeiseksi. Sinun maantiellä olis kans pysy syö siellä. Jaha, ei skillin kakaan. No mulla on sieltä neliveto tällä kertaa. Mikähän veto tää ois? Etuveto. Tää vähän lähtee suttaan. Sivuveto, kaksi rengasta vettää toisaalta. Eikö nurkasta nurkkaan katoa veto? Niin.